eihän tämä asia nyt voi mennä näin, että me ostetaan talo talvella, kun maa on ihan lumessa. Ja meille luvataan, että nämä jätteet tullaan hakemaan sitten, kun kesä tulee ja lumet sulaa. No, kuten näkyy, kesä on täällä. Ja näitä ei ole vieläkään haettu. Myyjä ei enää vastannut puhelimeen ja välittäjä totesi, että nyt lopussa mulle soittelee, että mä en voi tehdä asialle mitään. Nämä oli siis ympäri pihaa ja me tarjottiin keräämälle tähän, että täytyy koko pihaa siivota, että kuljettaa vaan pois. Sitten mä soitin eri numerosta myyjälle ja kyllä hän vastasi ja totesi, että he ei ole tulossa näitä hakemaan, kun he ei tarvitse näitä. Ja että he on niin väsyneitä, että he on ottanut yhteyttä asianajajaa. Mekö näitä tarvitaan? Tänne oli maahan haudattu ja vieläkin tuolla on kestokassa ja tänne muoviroskaa. Täältä löytyi maalta traktorin akku haudattuna, takaluukkuja, tällaisia muovivanereita ja kaikkea. Niin, se on mun mielestä aika jännä juttu, että jos tästä nyt pääsee vaan sillä, että he ei tarvitse näitä. Sitten on myös tämä, täällä on arkkupakastin ja kassakoneita ja kaikkea. Pitäis meidän 4 lapsen kanssa lähteä vuokraamaan peräkärryä ja rahaamaan näitä itse. Mun mielestä se on niin periaatteessa kiinni, että eka odotetaan puoli vuotta, luvataan, että haetaan, sitten ei enää vastatakaan ja valehdellaan. Niin mun mielestä tää on vaan niin väärin. Asia olisi eri, jos heti alussa kerrotaan, että he ei pysty hakemaan näitä, niin mä olisin ymmärtänyt sen. Mutta en sitä, että mä oon niin kerran näin jo rahannut tähän näin, siivonnut ne pihalta, että on helppo ottaa siitä. Mä oon odottanut, yrittänyt ottaa yhteyttä. Ja lopputulos on se, että välittäjälle ei saada soittaa, että hän ei voi tehdä asialle mitään. Ja myyjät odottanut yhteyttä asianajajaa. Niin ollaanko me se paha tässä vai jos jotakin vinkkiä antaa, että miten tästä eteenpäin ja miten edetä, niin kiitos, saa kertoa.